Eräs nälkätalven kuvia. Oli kolkko, mä kangasta kuljin, lumisingoten silmihin lyö. Jop on päiväkin maillensa mennyt, pian joutuvi jouluinen yö. Kuka tuo, joka hoippuvi tuolla, maan tietä mun eelläni päin? Koto kaukana lienevi sillä, joka matkalla on tuiskussa näin. Hepo joutuen juoksi sen kiinni. Mitä? Vaimo ja lapsonen myös. Kuhun kuljet sä, onneton äiti, mis arvelet vietellä yös? Penin kulmalt on kummallakin puolen talotointa ja ummessa tie. Pyry, yö, vilu surmasi suuhun, sinut surkea vaimo nyt vie. Hyvin joudankin kuolla makuria, koto kuoltuan mullakin ois. Liki hiipasikin manan siipi, tämän lapsen kun sammutti pois. Kipuhuns olis syönyt se rintaa, mitä vielä kun läks veri vaan. Se jo pääsi, nyt hankeen sen hautaan, nukun luo menen myös manalaan. A. Oksanen.